Stadsdal är bra. Radionovassa soi Miles Smith. Nelly Furtadoa tulossa ihan kohta ja Almaa myös. Radio Novan päivä ja Niina Backman. Työpäivän paras seuralainen. Joo, tälleen perjantaisin aina mä vähän kyselen viikonlopun suunnitelmia. Näitä tulee aina mulle hurjasti viestillä numeroon 0108 06000. Senja esimerkiksi kirjoittaa, että moikka Niina. Eiköhän tuo viikonloppu mene joulusiivousta tehdessä. Käydään kaappeja laatikoita läpi. Meillä on vähän sama hei. Varmaan myös leivon ja teen kunnon hirvenlihapataa pitkän kaavan mukaan. Koirat saa myös osansa riistasta tietysti. Eilenkin leivoin 2 pellellistä juustokeksejä ja kaikki jo meni. Näin